No niin, ja taas morjensta. Tollanen vanha tuulilasin vene. Pohja on täysin kunnossa ja maalattu ja se on erittäin liukuvaa mallia. Eikä oo kauhean painavakaan. Tää itse asiassa ei oo mun, tää on kaverin vene. Siitä otettiin tekniikka toiseen veneeseen vähän uudempaa. Siellä oli joku vähän tehnyt uutta istuinta ja ihan tollanen peruskäytännöllinen. Tossa on jännä, kun laitettu perävahvistus tohon, niin aloin tutkia sit, niin no laajalle alueellehan se on vedetty niin kuin näkyy, niin tosta lähtenyt vettyy ja mätänee toi, mutta itse veneen, elikkä tämä niin täysin kova, ei oo mitään siinä, että tässä vaan niin sanotusti siistiä. Ohjauskaapeli löytyy ja sellaista. Joo. En muista mitä oli pituus, mutta ei se ollut kuin joku, oliko se 435. Joo, täytyy katsoa, jos vaikka itse innostus ostaa. Noniin, sellaista täältä mökiltä ja mökkipuuhista. Moro!